Tervetuloa kolmannen playoff-ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelua kommentoimassa Jukureiden päävalmentaja Pekka Lipiäinen ja KK:n päävalmentaja Ika Lehkonen. Pekka, saat aloittaa. Joo, kiitos. Huikea trillerihan se oli taistelua molemmin puolin. Ja peli ratkesi yhteen ylivoiman maaliin ensimmäisessä erässä. Sen jälkeen meillä oli kyllä ihan riittävästi ylivoimaa tasoittaa peli, mutta tänään ei onnistuttu. KK pelasi hyvää alivoimapeliä ja meillä pikkasen ei jäätykö vai mikä, ettei saatu oikein laukauksia niistä. Vähän nopeammalla rytmityksellä, mutta taistelun ilme meillä oli ihan hyvä ja saatiin ne virheet pois, mitä Mikkelissä tuli henkilökohtaisesti isot virheet. Niin. Ettei maalia ei voi voittaa. Siitähän se lähtee kaikki. Mutta taistelu jatkuu, sinne jäi vielä vihaisia miehiä koppiin, että sunnuntaina jatketaan. Seuraavana Ika Lehkonen, KK. Taisi olla ura ensimmäinen. Olen 22 vuotta varmaan. 22 vuotta minä olisi koutsilla. Ensimmäistä kertaa elässä, niin peli päättyy 1-0. Tuli vähän sekin koettua ennen kuin yläkerran ukko pyytää, mutta ylös tuonne noin. Pitkä aika meni. Näissä mun joukkueissa, mitkä on ollut, niin ei ole kyllä paljon näitä futispelejä tullut. Mutta iso syy siinä oli se, että molemmat joukkueet niin taisteli ja puolusti hyvin. Ja meidän sitten on jäähymäärä ihan järkyttävä. Täytyy pikkuhiljaa lähettää viestiä, että se väittää kivenkova, että se joukko, joka pitää enemmän kiekkoa, niin ei voi millään olla enemmän jäällä, mutta kyllä meillä taisi olla tuplasti enemmän, että se puhuu mulle täyttä paskaa. Tuo jäähymäärä, mikä on, niin se on osa syy, ettei päästy sitten maalipaikoille. Et kiitos sen yhden YV-maalin ja Iemisen huippupelin, niin saatiin sunnuntaiksi katkon paikka. Ja positiivisia uutisia on, että Niemi saadaan laatikkoon mukaan. Se on iso apu meille. Ja edelleen meillä on mysteeri vielä se, että millä helvetillä noin meidän jätkien jalat on vielä aika tahmeet. Ehkä se on vähän jännitystä ja ehkä meillä on viikko vähän liian myöhäiseksi meidän tuo erikistävä juttu. Mutta asiat nyt, että laitetaan 2-1 on tärkeää. Piste. Kiitos. Sitten median kysymystä vuoro. Olkaa hyvä. Mitäs Pekka, oletko tyytyväinen neloskentän peliin? Ja sai muutaman ihan kivan myllyn sinne aikaiseksi. No kyllä. Me ollaan ikään kolmannessa erässäkin. Joo, kyllä. Meillä kaikki taisteli ja pani itsensä likoon, niin siinä pitää kyllä. Ne yritti ihan. Olen tyytyväinen joukkojen esitykseen kyllä kaikki. Vähän näytti siltä, että molemmilla hyökkäykset valu sinne kulmiin. Oliko se hyökkäistä kiinni vai siitä, että vastustaja puolusti niin hyvin? Sen oman maalin edustajan. Varmaan molemmista. Se vaatii vähän käsiä ja vaatii rytmin muutoksen. Ja mun mielestä sinne kulmaan on kyllä vähän tulhaa mennä. Mutta oliko halua hyökkääjillä mennä sinne maalille? Pitäisi olla, kun pelataan näin hienoja pelejä. Että mun mielestä vähän, että tämmöinen tilanne on, niin pitäisi näppärästi ottaa. Että se on vähän ainutlaatuinen haaste jokaiselle henkkoon ratkoa näitä pelejä. Tämä on vähän niin kuin pihapeleissä, kun aloitettiin joskus, niin sama meininki koko ajan, että siistiä päästä tekemään voittomaaleja. Onko lisäkysymyksiä? Ei sinänsä kysymyksiä, mutta että Pekalle voit kertoa joukkoille terveisiä, että kun haluaa joku kommentti, kyllä ymmärrät, että ne on vihaisia miehiä, mutta se olisi ihan kiva jotain muuta saada kuin, että painu vittuun. Ai joku pelaaja sanoo? Joo. Kerro mulle kotku. En osaa sanoa kuka oli, kun ensin yritin saada, kun ne meni tuonne puukoppiin. Ei mitään, ne oli siinäkin. Ja sitten kun me vähän aikaa rauhoittu, koputin ja muuten, ja avasin oven, niin sieltä huvettiin, että painu vittu. Joo, mä sanon. Joo. Mutta koetaan ymmärtää niitä vituttaa oikeasti. Totta kai me ymmärrän, mutta että niin me odotin sen. Me odotin 5 minuuttia. Okei. Okay, just sen takia, että siinä voi vähän rauhoittua, mutta ei se auttaa. Ei ilmeisesti ole lisäkysymyksiä vai löytyykö vielä? Kiitos, tilaus on päättynyt.